No niin, oikein hyvää huomenta kaikille. Tehdään tähän alkuun tämä klassinen kuuleeko kaikki minut. Niin voisiko joku tuonne chattiin vaikka kuittaa, että kuuluu ääni. Kuuluu hyvin, no niin, hyvä juttu. Tervetuloa Kasperin ohjesivun käyttövebinaariin. Oli ajatus, että nopea käydään toi Kasperin ohjesivun läpi, eli puoli tuntia varattu tähän. Näin yritän se siinä puolessa tunnissa pitää, mutta voi jäädä toki vähän allekin, mutta katsotaan riippuen siitä, että kuinka temmalla mä tätä materiaalia tässä käyn läpi. Mut hyvä. No ihan aluksi, jos lähdetään, niin Kasperin ohjesivu, se on siis meidän Espina Oy, joka siis Kasperia on kehittänyt ja sitä toimittaa asiakkaille, niin se on meidän kehittämä ohjesivusto tosiaan tuohon Kasperin käyttöön, että siellä löytyy ihan niin kuin kaikkea Kasperiin liittyvää, mutta myös poistolaskentaan liittyvää ohjetta, ja me yleensä sitä siinä käyttäjille kyllä pyritään mainostamaan mahdollisimman paljon, mutta toki se ehkä voi nyt jäädä vähän tässä vähäiseksi, niin senkin takia päätettiin, että tämmöinen webinaari varmaan olisi ihan hyvä pitää, koska toi ohjesivusto, niin siellä on hyvin pitkältä ajalta niin kaikennäköistä ohjetta liittyen Kasperiin ja liittyen poistolaskentaan, niin käydään sitä tässä vähän läpi. Ensinnäkin mä voisin näyttää sen, että miten sitä ohjesivustoa käytetään tuolta Kasperin sisältä. Eli mulla on tässä näin, että Kasperi auki, tämmöinen malliyritys, ja täällä jos mä haluaisin sitten Kasperia käyttää, niin mä pystyn painamaan sitten näppäimistöltä ihan F1-näppäintä, ja se avaa silloin Kasperin sisään tuon Kasperi Info -ohjesivuston. Täältä pääsee sitten linkkien kautta sitten suoraan vaikka tuohon etusivustolle. Tämä toimii, tämä Kasperi Info täällä Kasperin sisällä niin, että jos on joku Kasperin ruutu auki, jos mä nyt otan tuosta vaikka kohteen perustaminen ruutu auki, niin jos mä tässä tämän ollessa aktiivinen, niin painan tosiaan sitä F1-näppäintä, niin se avaa sitten suoraan ton kohteen ylläpidon ohjeen. Eli täältä mä voi katsoa, että miten sitä jos mä lähden uutta kohdetta perustamaan, niin mitä siinä pitäisi tehdä. Toimii ihan samalla lailla siis ihan kaikissa kentissä täällä Kasperissa, että jos on vaikka kohteiden selaus, selataan täältä kaikki kohteet, ja mä tässä nyt rupean miettimään, että mitä tässä voi tehdä, niin otetaan F1 ja kohteiden selauksen ohje avautuu. Tämä nyt vähän tähän skaalautuu ehkä hölmösti, kun tämä on aika pienellä tämä esityksen takia, niin tämä skaalautuu nyt tähän näin vähän jännästi, mutta sitä voisi täältä näin vetää kumminkin sitten isommaksi tätä ruutua. Tälleen tämän käyttö on niin kuin täältä Kasperin sisältä hyvin hyödyllistä. Toki siihen pääsee sitten täältä ihan ylävalikostakin, jos menee täältä. Täällä on ohjeet ja siinä näkyy ensimmäisen Kasperi Info. Jos mä sitä klikkaan, niin se avaa heti sitten tuohon noin etusivulla. Kasperi Infon kauttakin, kun tätä käyttää, niin käydään tuossa vähän myöhemmin läpi sitä, niin miten tänne voi tehdä omat tunnukset, kun nettisivulla kirjautuu tuonne Kasperi Infoon, tai jos niin omalla nettiselaimella menee Kasperi Info, käydään sitä kohta läpi, mutta täällä ei tarvitse mitään, kun Kasperi Infon kautta tätä käyttää, niin täällä ei tarvitse mitään kirjautumistunnuksia tai mitään tämmöisiä. Se avaa sen tuollaisen lukijatunnuksilla automaattisesti, ja koko sisältö, mitä täällä Kasperi Infossa on, niin se on täällä näistä käytössä. Mutta sitten kun kohta voidaan katsoa ihan tuolta nettiselaimen kautta, niin siinä niin tarvitaan sitten tunnukset sinne luoda, niin katsotaan niitäkin. Eli tässäkin se nyt tuosta noin sanoo, mutta täällä ei mitään tarvitse tunnuksia tosiaan tehdä. No samalla lailla sitten, jos tulee semmoinen tilanne, että tuleekin, että Kasperi Infosta mä haluaisin nyt jotain hakea, mutta en nyt jostain syystä muista sitä, niin että F1 sen saa suoraan tässä Kasperin sisällä, niin sen ohje auki, niin täällä löytyy täällä vasemmalla alhaalla on tämmöinen, paina tähän hiirellä, kirjoita ohjeen aihe ja paina enteriä, eli jos mä tuohon noin klikkaan, niin se avaa tulee sen uuden ruudun, ja mä voin sitten tähän lähteä, että jos mä nyt haluan vaikka tätä kohteen myyntiä katsoa, mä laitan tuohon myynti, painan enteriä, niin
Sieltä tulee sitten kaikki Kasper-infon myyntiin liittyvät hakutulokset. Ja sieltä löytyy sitten kaikki laskentaesimerkkejäkin ja olemattoman kohteen myynti YMS. Eli tämä on tosi hyödyllinen täältä Kasperin sisältä käyttää. Että sitä suositellaan kyllä paljon. Ja tosiaan toinen, että muistaa sen, että se, aina jos se on se aukinainen ruutu siinä, jos mulla on täällä vaikka joku raporttikin, niin mä voin tuosta noin painaa, niin se näyttää sitten, että mikä tämä oli tämä saldotilanne, mitä kaikkia raportteja siellä on. No, siirrytään tuonne selaimen puolelle, eli se kasperi.info on tosiaan sen ohjesivuston osoite, eli sen kun mä kirjoitan tuohon selaimeen, niin se avaa sitten suoraan tällaisen näin. Eli sen ihan täsmälleen sama, mikä siellä Kasperin sisälläkin äsken avasi. No täällä sitten pitää tosiaan ne tunnukset luoda. Täällä on, jos tätä katsoo tätä ihan aloitussivu, niin täällä näkyy julkinen sisältö. Tämä on käytännössä tarkoittaa semmoisia ohjeita, mitkä on ihan julkisesti jaossa, että niihin ei tarvitse mitään tunnuksia. Eli nämä on vähän tämmöisiä niin kuin yleisempiä ohjeita, niin kuin yleissävyisempiä ohjeita, mutta sitten kun haluaa siihen ihan porautua syvällä, niin sitä varten niin pitää luoda ne tunnukset. Mä voin tuosta klikkaa, mä voin täältä yläkulmastakin oikealta yläkulmasta klikkaa luo tunnus. Tuossa se sanookin, kun mä menen tuohon hiirellä ton päälle, se sanoo, on suositeltavaa luoda käyttäjätunnus ja kirjautua sisään. Se ei kuitenkaan ole pakollista, mutta suosittelemme sitä silti täältä. Mä klikkaan siitä, niin se tuo sitten tällaisen sivun, missä se käyttäjätunnus sitten luotaisiin. Käyttäjien nimi, salasana, ne on ihan vapaa-valintaisia, eli käyttäjä voi ne itse valita. Ja sähköpostiosoite, siinä me suositellaan, että käytätte työsähköpostia, eli meillä se on taas linkattu tuon meidän tietokantaan työsähköpostia, ja kun tämän tunnuksen tästä klikkaa luo tunnus, niin se lähettää sen kuittaussähköpostin siihen sähköpostiosoitteeseen, mikä tähän on sitten täytetty. Ja sitä kuittaussähköpostia pitää käydä vielä sieltä klikkaamassa, että se niin varmistaa sen, että tämä sähköposti on tosiaan oikea. Ja sen jälkeen, kun sitä on klikannut, niin tunnukset pitäisi olla saman tien sitten käytössä ja voi tulla tänne kirjautumaan sisään. No jos siinä nyt joku ongelma tulisi, että tunnukset ei jostain syystä lähtisi toimimaan, niin yleisin ongelma on ehkä se, että sitä kuittausviestiä ei ole huomattu käydä klikkaamassa, tai sitten se on kadonnut tuonne roskapostiin, eli suositellaan, että käy katsoa sitten se roskaposti, että löytyykö sieltä sitten sitä kuittausviestiä. No jos ei se silläkään sitten lähde jostain syystä toimii, niin toki meihin päin voi ottaa sitten yhteyttä ja katsotaan, että mikä on tilanne. No mä itse nyt tässä kirjaudun sisään, se muistaa nyt tuossa mun tunnukset ja mä kirjaudun sisään, tässä ei nyt sinänsä tässä lähtösivulla mikään muutu. Tuolla näkyy, että mä oon sinne kirjautunut aina sisään ja nyt mulla on sitten koko toi Kasperi-infon ohjeet kaikki käytettävissä. Tosiaan alkusivu on tämän näköinen, tässä on nyt ensimmäisenä niin kuin jaoteltu vähän tämmöistä karkeata jakoa, että tässä on niin kuin Kasperin ohjekirja, missä on niin kuin ihan Kasperin käyttöön liittyviä niin kuin tosi laajempia ohjeita, mitä kautta sitten voi porautua sitten vielä niin kuin pienempiä tai niin kuin tarkempiin ohjeisiin, sanotaan näin. Ja sitten tässä on erikseen vielä Kasperin versioista, eli tosiaan meillä on tuossa viime vuoden loppupuolella niin tuo uusi versio julkaistiin, niin siinä on sitten siitäkin muutamia ohjeita siihen liittyen. Ja sitten täällä on vielä tällainen ajankohtaista, missä on sitten, yritetään ehkä vähän säännöllisemmin tätä näin päivittää, että siellä on sitten jotain esim. Tilikaudenvaihteen muistilistaa liittyen just sitten tuohon tilinpäätösjuttuihin ja näin poispäin.
äsken vilautikin tämä julkinen sisältö, eli nämä on tällaisia vähän niin kuin yleisempiä ohjeita. Täällä on myös kaikki julkiset sivut, niin sieltä näkyy sitten ihan kaikki, mitkä on semmoisia vapaasti jaettavia, että ei tarvitse sitä kirjautumistunnusta tänne näin. Ja sitten täällä on ihan alhaalla vielä uusimmat sivut, eli ihan viimeisimmät ohjesivut, mitä tänne on perustettu. Kaikki, mitkä on sinisellä tekstillä, niin ne on suoraan linkkejä, eli esimerkiksi nämäkin on kaikki linkkejä eteenpäin. Eli tästäkin, jos mä nyt klikkaan suoraan vaikka Kasperin ohjekirjaan, niin mä pääsen sitten tänne näin ohjekirjaan, missä on sitten sisällysluettelo ihan tuohon tarkemmin tähän ohjeeseen. Ja tämä onkin semmoinen hyvä tällainen, mikä tuossa etusivulla on, mikä on niin kuin, vähän laajemmin käytetä Kasperin toimintoja tai toimintaa lähinnä läpi, ja täällä on myös tämä yleistä poistolaskennasta, ja niin tämä on niin kuin hyvä ihan siihen, että pääsee tavallaan, että mitä poistolaskennan niin kuin perusteetkin on, eli täällä on niin kuin ihan sitten verotukseen liittyviä asioita kanssa, ja kirjanpitoon muutenkin liittyviä niin kuin poistoihin liittyviä tarkempia ohjeistuksia käyty niin kuin kerrottuna läpi. Ja yksi hyödyllinen, mikä tässä nyt heti pomppaa silmään, on tuo uuden Kasper-käyttäjän ohje. Eli jos mä nyt siitä klikkaan, niin tämä on tavallaan semmoisessakin tilanteessa, että jos joku uusi henkilö tulee taloon, niin tämä voi olla semmoinen niin kuin yleisläpikäynti Kasperin toiminnallisuuksista, että mitä sillä oikeastaan niin kuin tehdään. Täällä hyödyllinen on tämä Kasperin käyttäjän kuukausittaiset toimet. Tämä nyt on ehkä semmoinen karkea vedos siitä, niin mitä ne yleisimmät kuukausittaiset toimijat Kasperissa on. Eli käytännössä se on nämä näin tässä näin. Ja tietenkin se sitten riippuu ihan siitä yhtiöstä, missä ollaan, että miten ne sitten tarkemmin nämä tapahtumat tapahtuu siellä ohjelmassa, mutta karkeasti sanottuna niin ne kuukausittaiset prosessit liittyy tähän liittyen. Me voidaan ihan lopuksi tuossa noin vielä vilkaista sitä meidän YouTube-kanavaa, mikä on tuolla chatissakin mainostettiin, niin siitäkin löytyy tästä vähän niin kuin samasta asiasta, niin löytyy tämmöinen 12-minuuttinen ohjevideo, mikä käy sitten kanssa läpi, että tämä voi olla hyödyllinen sitten tällaisessa tilanteessa, että jos tulee joku kesätyöntekijäkin, joka kesällä pitää jotain poistoja tehdä siellä, niin voi olla apua tämmöisestä sitten hänellä. Mä voin tuolta ihan niin kuin taaksepäin nappia painavalla, niin mennä sitten takaspäin täältä ja päästä sitten suoraan vaikka tänne etusivullekin. Ja täällä on sitten myös täällä alla, niin jos me nyt mennään vielä takaisin vaikka tänne ohjekirjaan, täällä on näitä step by step ohjeita. Nämäkin on tosi hyödyllisiä, eli ihan step by step nimensä mukaisesti, niin täällä on näytetty, että mitä klikataan, mitä tietoja laitetaan, että pystyy jonkun toiminnan tekemään täällä. No jos me mennään tänne sivun ihan alas, niin täällä on myös niin kuin lisää linkkejä, eli jos haluaa tästä ohjeesta nyt sitten syvemmälle mennä, niin täällä löytyy sitten perustiedot, eli täältä pääsee sitten niin kuin vaikka tuohon Kasperin tilikarttatietoihin, että miten ne on Kasperissa perustettu sinne, niin samoin nuo organisaatiorakenteet, muut perustiedot. Ja samoin täällä monessa tämmöisessä on niin tällainen luokka määritelty. Nämä voi olla välillä vähän semmoiset, jos osasta tämä puuttuu, että me näitä yritetään täällä sitä mukaan, kun huomataan, niin aina itsekin päivitellä. Mutta esimerkiksi jos on tuosta luokasta klikkaan step by step, niin se tuo sitten tämmöisen, missä on kaikki step by step ohjeet, mitä tänne Kasperin info on nyt niin kuin merkattu tähän luokkaan. Eli täältä mä voin sitten katsoa, että okei, mä haluaisin step by step ohjeen, vaikka massaromutus voisi olla yksi. Klikkaan sitä ja pääsen sitten suoraan siihen ohjeeseen. Ja näille esimerkiksi step by stepillekin, näille on lisätty tämmöiset, että päästään niin kuin sit seuraavaan step by step ohjeeseen tänne.
näin. Yksi kanssa, mikä tässä etusivulla niin on tosiaan näistä versioihin liittyen, niin tämä meidän uusi versio, mikä on julkaistu tuossa viime vuoden loppupuolella, niin siitäkin löytyy sitten tämmöinen step by step ohje versiopäivityspilvipalvelussa. Jos te ette ole sitä versiopäivitystä vielä tehnyt, niin suosittelen, että sen tekee. Monesti tällaisissa ohjelmissa niin tuollaiset versiopäivitykset voi tuntua työläältä, mutta Kasperissa niin se on hyvinkin nopea, että se on yleensä kun sen tekee, niin se on käytännössä, että sitä ennen tulostetaan vaikka saldoyhteenvetoraportti ja käydään tekemään se versiopäivitys. Versiopäivityksessä menee niin kuin muutama sekunti, kun se sen päivittää. Ja sen jälkeen, kun avataan uudelleen Kasperi, niin tarkastetaan vaan, että luvut on vielä säilynyt ihan täsmälleen samana, ihan vaan niin kuin varmistuksen takia, ettei mitään sen versiopäivityksen takia mitään teknisiä syitä ole sille niin, että luvut olisi muuttunut. Ja sen jälkeen Kasperi on sitten uudella versiolla ihan käytettävissä. Yleisesti voisi sanoa, että siinä niin kuin alle 5 minuuttia koko päivityksessä menee. Että suosittelen sitä tekemään. Täällä on tosiaan hyvät ohjeet vielä siihen, niin että siinä kun Kasperi rupeaa avaamaan, niin siinä tulee tuommoinen tieto, että versiopäivitys on saatavilla ja sieltä pitää sitten se uusi versio vaan valita ja sitten päivitä se, niin teksti vaihtuu, että versio on ajan tasalla. Tähän myös löytyy sitten tuolta meidän YouTube-kanavalta, niin löytyy myös video tähän, että siinä näytetään tässä samaa, mikä tässä oikeastaan step by stepissä niin käyty läpi, niin näytetään myös videolla. No, kalenterivuosi tuossa on nyt jo vaihtunut, mutta toki täällä niin kuin ihmisillä tilinpäätöksiä on ympäri vuoden, niin siihen liittyen on hyvä sitten tämä tilikaudenvaihteen muistilistakin. Ja tästä me yleensä tuossa kalenterivuoden loppupuolella lähetetäänkin ihan sähköpostia, mutta täältä sen löytää kanssa. Eli se on tässä ihan etusivulla tilikaudenvaihteen muistilista, niin tämän kanssa sitten pystyy hyvin sen tilikaudenvaihteen tekemään vaikka yksinkin. Tämä on hyvin läpikohtainen läpikäynti siitä, mitä siinä tilikaudenvaihteessa Kasperissa pitäisi oikeastaan tehdä. Toki näissä tilikaudenvaihteen jutuissa, niin näissä autetaan pienellä kynnyksellä kyllä, että voi aina meille laittaa kyllä kysymyksiä, mutta jos tämän vaikka muistilistan on kadottanut ja sen haluaa takaisin, niin se löytyy sitten ihan täältä Kasperin Info pääsivultakin. No sitten voisin käydä hakutoimintoa täällä läpi, että tämä Kasperin Infon tukisivusto on tosiaan todella laaja. Täällä on tosi paljon noita ohjesivuja, että kaikki ei läheskään näyttäisi näin. Eli täältä voi niinku, ajan saatossa niin tuollaiset jotkut linkkaukset esimerkiksi noihin luokkiin ja tommosiin, niin ne on voinut jäädä vähän tekemättä, niin silloin suositellaan tätä haun käyttämistä. Täällä on yläkulmassa hae Kasper-Wikistä. No, haku toimii ihan kirjoittamalla siihen tekstiin. Jos nyt haluaisi vaikka siitä myynnistä lähteä, niin mä voin tähän myynnit laittaa. No, jos mä laitan siihen myynnit ja mä laitan tuollaisen tähden siihen, niin silloin se hakee kaikki ohjeet, missä toi myynnit-sana esiintyy. Nyt jos mä laitan tuohon noin enteriin, niin silloin tulee kaikki, mitä liittyy myynteihin. Toki mä voin sitten sitä tarkentaa, jos mä laitan tähän. Se lähteekin tuossa, jos mä rupean tähän kirjattamaan, niin se lähtee sitten tuohon noin heti ehdottamaankin suoraan, jos löytyy jostain ohjeesta noin. Mutta mä voin siihen vaikka laittaa irtaimen myynti ja katsoa, että mitä siitä tulisi. No, sieltä tulee heti step by step irtaimen käyttöomaisuuden myynti. Että hakutoimintoa suositellaan käyttävän, koska se on sillä saa sitten niinku varmasti haettua niinku kaikki niitä sivuja, tai kaikkia niitä sivuja tosiaan, mitä täällä on, että ei tarvitse niinku mitään linkkejä kautta yrittää päästä ja löytää sitä tiettyä ohjetta. Ja tähän nyt sit voi ihan mitä vaan
lähteä kirjoittaa romutus. Jos mä nyt tuosta otan, se suoraan tarjoaa, mä otan vaikka tuonne alimman, niin silloin se tuo tähän suoraan tähän romutusohjeelle. Eli mä pääsen suoraan siihen, niin, mutta jos mä sitten laitan siihen romutus ja tuon tähden, niin silloin se tuo sitten noin kaikki ohjeet, mitä romutukseen liittyy. Ja sitä kautta mä sitten taas pääsen, kun mä täältä näin nyt löydän, okei, mä halusinkin just tonne, että miten se menee sitten tuolla Kasperin tositteella tuo romutus, niin mä pääsen sinne ja sitten mä pystyn täältä näin sitten, että katson myös myynnin tiljöinti, vastatilit. Jos tiljöinti esim. Tuollaisessa romutuksessa menee jotenkin erikoisen näköisesti Kasperissa teidän mielestä, niin sitten pystyy täältä myynnin tiljöinnistä katsoa, että miten se on merkattu yleensä sinne ja miten se sitten täältä vastatilit näytöstä niin näkee sitten sen, että miten ne on käytännössä täällä Kasperissa niin mäpätty ne vastatilit sinne varsinaisille kirjanpidon päätileille. Täältä vasemmasta ylänurkasta pääsee aina tähän etusivulle ja täältä nyt sitten löytää sitten vielä nämä kaikki tai tästä löytää suoraan tästä vasemmasta laidasta ohjekirja, mutta täältä löytyy sitten myös nuo asennuspaketit. Nämä nyt on ehkä lähinnä sitten tällaisille, joilla on tuo lisenssimuotoinen Kasperi, eli se on johonkin omalle palvelimelle tai omalle työkoneelle asennettu se Kasperi, niin jos sen haluaa päivittää, niin senkin löytää sitten täältä näin sen päivitystiedosta. No muutamia hyviä tai muutamia tuollaisia demoja, mitä voin näyttää nyt tuosta hausta, niin muutamia kysymyksiä, mitä nyt yleensä tulee varmaan vähintään kerran viikossa, niin, tai jos se kerran päivässäkin melkein, niin poistoero, mikä on tosi tuommoinen laaja, niin jos mä laitan poistoeroa, katselen, niin poistoeroon liittyviä ohjeita on sitten taas tosi paljon täällä näin. Poistoeroon liittyvää ohjetta on ihan tällaista niin kuin yleisempää ohjetta, mistä poistoero tulee, mikä sen funktio on, miksi sitä pitää kirjata ja näin poispäin. Ja tätä kautta sitten, jos mä nyt täältä otan sitten luokan poistoero, niin pääsen sitten näin kaikkiin poistoeroon liittyviin ohjeisiin. Toinen kanssa yleinen kysymys, verolomakkeet. Jos mä rupean tähän verolomakkeet, no jos mä laitan tähän vaikka verolomia tähti, niin sieltä tulee sitten sieltä rupeaa tulee sitä aika paljonkin itse asiassa, eli jos mä laitan tähän kirjoittaa verolomaket, niin tästä se nyt tarjoaa sitten suoraan näitä verolomakkeita. No okei, mä haluan vaikka 6.2, mikä on 6.2, no sieltä nyt ei tule hirveän iso ohjetta tässä näin, mutta se liittyy sitten tuohon määritä kokonaispoistotoimintoon, millä sitten otetaan siihen 6.2 sitten kantaa siellä Kasperissa. Täältä vielä täältä ajankohtaista, niin mä voisin tosiaan näyttää tuon ohjevideo tuolla YouTubessa, niin tämä on ihan hyödyllinen. Eli tosiaan meillä on toi meidän YouTube-kanava, mikä tuonne chattiinkin toi Noora kirjoitti. Suosittelen sieltä katsoa taas noita meidän ohjevideoita, että esim. Tämä webinaari, niin tosiaan laitoin tähänkin tuon tallennuksen päälle, niin julkaistaan tämäkin webinaari sitten tuolla meidän YouTube-sivulla. Eli tämänkin voi sitten niin kuin katsoa jälkikäteen, että jos jää vielä tästäkin ohjevideosta niin jotain mitä haluaisi kerrata, niin pääsee sitten sitä kautta katsomaan. No, täällä on sitten Kasperin Infos tosiaan nämä ohjevideot, niin näistä on tämmöinen oma sivu, missä on sitten vähän lajiteltu, että minkälaisia videoita siellä löytyy. Kasperin versiopäivitykseen löytyy tämmöinen, ja eli siinä on käyty se, mikä äsken toi step by step, niin käytiin, niin
Se on käyty siinä läpi. Samoin näitä ihan peruskäyttöön liittyviä videoita, niin täältä löytyy sitten linkit niihin. Näitä pyritään sitten koko ajan tietenkin tänne näin lisäilemään sitä muuta, kun noita uusia ohjevideoita tuonne meidän YouTube-kanavalle tehdään. Nämä ei valitettavasti nämä ohjevideot toimi, jos täältä Kasperin sisältä käyttää Kasperin Info. Eli jos mä täältä nyt menisin tänne vaikka etusivulle ja Kasperin ohjesivut YouTubessa, niin nämä ei täältä valitettavasti toimi. Että se liittyy vähän tuollaisiin teknisiin seikkoihin, että tämänkin takia, että jos näitä haluaisi täältä käydä läpi, niin suosittelemme sitä niin, että tekee ne tunnukset tänne varsinaiselle sivulle ja avaa sen sitten oman selaimen kautta tämän Kasperin Infon, niin pääsee sitten näitäkin linkkejä pitkin niihin videoihin. Hyvä juttu. Mulla rupeaa nyt materiaali loppumaan tähän näin, että vähän jäi vajaaksi siitä puolesta tunnista, mutta voidaan tuonne chattiin tietenkin ottaa vielä vaikka jotain kysymyksiä, jos nyt tulee jotain mieleen, mutta muuten niin toivotan kaikille hyvää päivänjatkoa ja hyvää kevään alkua. Kiitoksia.